Täällä on nimittäin hirveä pula näistä TV-studioista ja yhtä aikaa joutuu nämä lavastajat lavastamaan ja näyttelijät harjoittelemaan. Tehdään se nyt semmoinen oikein näytelmänä, kun nämä lavastajat lavastaa ja näyttelijät harjoittelee, että minkälainen sekasotus sitä oikein syntyy. Jo kuukausi on rastanut sydäntäni kamala epätietoisuus siitä, mitkä ovat tunteesi minua kohtaan. Öisin herään suonenvedonomaisesti, puen vaatteet päälleni ja lähden ulos yöhön sateeseen. Siellä minä sitten seison sateessa, värjötellen sekä sateesta että rakkaudesta. Ja nyt haluankin sanoa sinulle. Haluan sanoa sinulle sanani, jonka olen jo kauan halunnut sinulle sanoa. Rakas. Kuule, rakas. Nostapas pikkusen koipeita, saadaan matto lattialle. Noi. Minä tunnen, miten sellainen rakkauden värinä tekee ruumiini suorastaan voimattomaksi. Kuule, hei. Ennen kuin se voimattomuus leviää jalakoihin saakka, niin hirveästi kokemassa. Mikäs mies se tämä on? Eihän täällä voi harjoitella. Ai harjoitella. Järjestäjä, harjoitella, niin harjoitella. Mä en nyt kyllä ymmärrä ollenkaan. Miehellä on ollut vaikka minkälaista roolia teatterissa ja on käyty teatterikoulut ja vielä vaan pitää harjoitella. Eikö se nyt ikinä opi tuota ammattiasi? Että mitä? No sitä vaan kuule, että meikäläisen hommissa on aluksi niin kuin harjoitteluaika ja sitten vastaan tullaan töihin. Mutta sulla taitaa olla just päinvastoin, että alusta tullaan niinku töihin ja sitten vasta ruvetaan niinku harjoittelemaan. Mitä? Sanotteko te minulle, miehelle, jolla on sentään ollut suuria päärooleja kaikkein parhaimmissa Suomen teattereissa? Anna olla, Veijo. Jos otais sama jätkä, me elää täällä kaikissa harjoituksissa. Jatketaan nyt aika loppuun. Mihin minä nyt jäin? Ai mihinkäkö? Sulla just levisi kuule niveliin semmonen rakkauten tutin, että meinasi ihan voimat mennä. Että mitenkö? Älä sano enää mitään. Pentti Siimes tappeli tuon saman jätkän kanssa eilen täällä melkein ihan samasta asiasta. Nyt jatketaan. Kuten sanottu, on kuin sellainen rakkauden värinä leviäisi ruumiiseeni. On aivan kuin pikkulinnut laulaisivat, kuuntele, kuuntele. No niin, siinä on pöytä. Mikäs se on pöydän paikka? Jatketaan. Tästä hetkestä lähtien haluan olla aina vierelläsi. En halua enää hetkeksikään irrota. Sinusta. Minä en halua irrota sinusta, rakas. Se on pakko nyt. Pitää mitata pöydän paikka. No niin, sohva on liian kaukana. Tsepykäinen tuus nostamaan. Jop! No niin. Joo. Paitsi, että se on väärässä paikassa. Sohvan pitää olla tolla seinällä. Nouskaas ylös. Minä en nouse mihinkään, kun minä harjoittelen. Minä istun tässä kun taas. No niin. Siirryppäs pikkusen. No mitäs tää nyt sitten on? Alaako ruokatunti vaan? Siis... No niinpäs alko. Siis eikö me nyt tosiaankaan saada olla tässä rauhassa? Totta kai, ei me häiritä. Me tempastaa vaan evät naamua. Mitä tää nyt oikein on? Siis olkoon nyt mitä tahansa, mutta meidän on pakko jatkaa, tai että se menee koko yö. No niin. Siis, rakas, anna minulle mahdollisuus. Kyllä, kulta. Kuule, rakas, anna mulle vähän kurkkua. Kyllä, kulta. Minä kiitän, rakas, sinua noista sanoista. Minä kiitän sinua, rakas, näistä kurkuista. Ole hyvä, kulta. Käy kurkkuunkin. Triti! Hei! Triti! Hei, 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 hei! Päästä ikäläni! Tapaan! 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 Hei, hei, joo! Kuule, hei. Sulle oikein pian hermot. Ettäkö te ymmärrä? Minä en voi harjoitella, kun minua häiritään. Minun täytyy harjoitella, mutta minä en voi. Minua häiritään. Joo. Kuule, hei. Kato, sä et ole oikein tommonen sosiaalinen tyyppi. Että mitä? No kato, kun mä oon työssä tuolla lavastepajassa. Ja esimerkiksi, kun mä rupean kato hakkaamaan nauloja seinään. Ja tää Jypykäinen saha vieressä parrua poikki, niin luuleks sä, että voi mennä sanomaan Jypykäiselle, että oi elä saha, mä en pysty keskittymään tähän naula hakkaamiseen. Luulet sä? Ja sitä paitsi kato, mä teen töitä, mut sä vaan harjoittelet. Mitä sentään pystyä keskittymään, kun esimerkiksi mäkin pystyn syömään, vaikka samalla sohvalla rakastellaan. Okei, jatketaan. Rakas, rakas. Sua rakastan mä. Oi elämäni aamu, mä rakastan sua. Kuule, älä hei, kuule hei. Tehän kompromissi. Semmonen, että me ei puuduta teidän tuuniin, eikä teitä puutu meidän tuuniin. Käykö? Käy!
Täälläkään sitten myöskään puuttu. Ei puututa. No, ei puututa. Rakas. Mutta sen verran teidän täytyy kuitenkin vaivautua. Nimittäin tää sohva kuuluu sittenkin tonne toiselle puolelle huonetta. Just sovittiin, että ei puututa toisten duuniin. Minä harjoittelen, minä istun tässä näin. Minä istun tässä kuin tantti. Tapahtuu sitten mitä tahansa. Selvä. Ei kuulu minulle. Mutta sohva siirretään tonne. Siirretään vaan! Siirretään vaan! Mutta minä istun tässä ja harjoittelen. Rakas, rakas. Sua palvon päivä. No ei sinä. En voi sua koskaan unohtaa. Sua rakastan niin valtavasti. Turvakiljakka nyt täytellään! Turvakiljakka nyt täytellään! Rakas, rakas! Sua rakastan ja palvon! En voi sua unohtaa, mä koskaan! Muista minua aina! Öisin tule luoksesi! Turvakiljakka nyt täytellään, vaikka mikä oli! Nyt harjoitellaan! Rakas, rakas! Heti, saatana.